Kasi. Moi. Tilly still. Non-shield filterit ja 48 volttia. Katsotaanpas, mä katson vähän sieltä, että mikä siellä touhu. Illix still. Single ei. Malt. Ei. Okei, single maltti. Joo. Ja bottled in Scotland. Joo, 4.8.12. No niin, mennään pöytään sitten saman tien. Joo, otat siihen ja vaan semmoinen varovainen. Eli Glenlivet, 48 pinnanen. Hemmetin hyvä väri. Ja vittu tää paranee vaan. Oi, höpsähtää sieltä. Höpsähtää sieltä. Mitä tästä niinku löytyy sun mielestä? Onko löytyy tota siivu tammea ja viski. Niin. Oi, täältä tulee semmoinen niinku tää on siis tää on niinku niin saatana hedelmällistä paskaa. Tulee onko siellä hedelmän kärki. Vähän sitä herätellään tuossa vielä lasissa, se kuuluu herätellä tässä lasissa, viskilasissa. On muuten tulee semmoinen niinku tiedätkö semmoinen vaahtera käytävä kun te kävelette niin. Vaahterat vaan putoilee. Oh. Voi vittu. Tämän. 48 volttia ei maistu yhtään. Et siitä olisi prosentteja. Kat nyt. Alkoiko hiiteen irvistä? Ei. Mä sanoin, että ei se maistu se 48 volttia siihen. Sanotaan, että sieltä pikkasen tuli läpi toi alkoholi tossa. Kun se on 48, niin se on aika jämerää. Jämerää. Mm-hmm. Mutta tota, no, niin se vaahtera, edelleen se vaahtera kuja on, mikä tuli ekana mieleen. Semmoinen pikkainen kostea vaahtera kuja. Mitä vittu se on? No anna, mä kerron nyt oman mielipiteen. Kerro sä oma. Miten satana pallon toisessa? Paskanaama vittu. Niin. Mm. Ei tämä pallantaisia ole vai? Nyt kun tähän lyötiin pikkuinen vesi, lasi. Hyvä mausta. Oi vitsi, tulee paljon tuota noin. Sitten vähän pieni. Tommonen. Joo, oota. Kato. Mä otan sen tuosta. Haukattava. Joo, on kyllä. Dogsnäkki. Eikö helvet hyvä, mä menen takaisin tän lasiin. Tää on ihan hyvä. Tästä tulee tää Canadian Oak. Hyi vittu sun paskahaju, sieltä se tuli se. Canadian Oak. Hyi vittu. On tommonen niinku alkoholillinen tammi. Jumalauta. On tää kumia. Nyt kun tohon lähtee tää pieni vesi. Totta herran, se aukee pikkasen erillään. Nyt menee niinku linnun maito taas. Niinku. Monta senttiä sä yleensä lisää vettä? Se on se joku semmoinen vaan ihan loraus vai? Vähän riippuu. Eka lähdetään teelusikallisesta ja maistetaan välillä ja eli se lähtee teelusikallisesta. Riippuu viskistä. Lähdetään toinen ja katsotaan, millainen se käyttäytyy. Tää oli semmoinen tota noin, niin kaksi ruokaa lusikallista. Yksi about. Ei ole. Yksi. Varmaan ehkä. Väri vähän alle, muuttu, huomaatte. Tietysti. Alle puoli lusikkaa tuli. Mutta tota noin, niin maku tekee ihan niin uskomattoman käänteen. Tekee. Sitä voisi lisätä hiukan enemmän vielä. Ja ehkä siinä oli tuli vähän liikaa. Joku pari teaspoonia niin siinä tuli. Mm. Mutta siis se taittaa koko ajan. Tota, siis nyt tulee taas ihan erilaisia. Se tulee suoraan. Joo, the bro. The Eglin Liebe. Skahan says, let's buy fishki in the world. Se oli Skotlanti. Kuulosti sisäkseltä. Eikö se Skotlanti osa puhua? Sanois mä toisen lauseen. Fagan Vaskis, Kaislins, Roskerlin. Ich kann sich mal alle Forns. Eikö, niin onkin muuta. Haben Sie Diesel? Se menee moi. Haben Sie Diesel? Mut sanotaan tällä, että tota, tällä viski-ihmisenä niin kun tunnistan heti, että on sieltä ylämaalta. varsinkin tota Glenlivetin sieltä läheltä. Ja tota Takapihalta. Takapihalta. Siellä kasvaa viskipuut. Juu. Jää. Eikö nää puissa kasvaa? Mistä nää tulee? Niin joo, harvista erään sieltä. Niin. Topolle banaani tästä. Ei huono. Noin! Eli 1.0 topo banaani.
Parani kautta topa. Meillä oli tavoitteena tuossa ensi kesänä. Tämähän oli vittu suunniteltu sun kanssa. No tuu jää sieltä Jukka tulee. Okei, okay, eli tota. Istu tuo. Munasuu. No, eikö se banaanipersi? Banaanipersi. Calm down. Joo, eli siis tässä olisi Jack. Jack. Eli tota, meillä olisi tuossa tavoitteena mennä Glenlivetin takapihalle ensi vuonna. Olisi kiva mennä vähän tislaamassa maistelemaan. Mm-hmm. Oot siellä viskimiehiä. Se on... Länsirannikon muutama saari, mihin voisi mennä asumaan. Okay. Siellähän on mulla mökki tota, nyt jo ostettuna, niin jos me mennään sinne vähäksi aikaa, niin lähtisikö sä mukaan? Sieltä voisi saada komia perselutka. No niin. Hyvä, että tulee toi tohon. Siihen sillai. Väliin tulee perhana toi Taimaan matka, niin haittaa vähän. Olisiko Toni hienoa tuoda taimalainen oppilalla koti? Täytyykö sähän tehdä nyt tälle osuudelle jatkoa, kun tuolla mulla on toi Arpek tossa, niin se Länsirannikon saaristo, mistä tästä tarjontaa. Tarvis maistella, estellä niinku viskiä. Vittu mikä. Onks sulla... Onks siinä joku erilainen se no, touhu? No vittu, mä sulle sanoin sen äsken. Niin, okei. Okay. Erilainen touhu. Pilkotaan ja... Ehkä jotain... Dynamo. Niin hetkinen. Jaa. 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 Jaa.